vara, silmis lupa. Lautasella papillon, vanhas vara parempi, vanha pysyy vakio. Vanhennutan kammios, niin sumu liian paksu. Labras istuu tuntee, et keis jotain hassu. Mut kemiat ei kohtaa, siks kehittelee roska. Mitä hyvä peli, verkostot ei voi loppaa. Levelit on eri, setelit on pelis. Levenä kun menit, menetit jo pelin. Astu hetkeks meikä saapaisiin, niin jalan kiippaa. Et ei oo kiinni hinnas, täällä on kaikki ilmas. Älä pärä splintas pintaa tolle. Älä säädä ilman pinkkaa, okei? Okay. Ei mitään uutta, kun alla huutamastu suuntaan antavana. Muutaman muutkaa, suunnata sinne missä ei oo mitään suuntaa. Mut jos suunnalle ei oo väliä, niin ei oo millään muutkaan. Näkemykset elmu kelmua ja spiroksia. Keskel heteronormatiivista dystopiaa. Hukkan taustan astu vailla nimeä sisään. Voiks se olla sulle uutta, olemat aina ihmeellistä. Vanhentuneet järjestelmät vaatu vaatumista. Valveunen kärme selkä jatkuu jatkumista. Tulkitse miten haluu, tulkitset se silti väärin. Piiri pieni pimeen tulles on hiipimäs pitkin lääni. Rinki häri sumu saastuttamal boulevardil. Mis moraali tuusittu, taskuvarkaat lukee laki. Karu kansa raapu, kammat alku sanat valu alas valu. Rautasta katua krapulassa tullen halki. Jakso 12 on juuri startannut. Tervetuloa tänne lähetykseen. Meillä on pieniä teknisiä ongelmia johtuen siitä. Henkilökunta on. Meillä on siis koko sakki on kipeänä. Ja mä tuuraan nyt kaikkia. Mä oon DJ, kuvaaja ja myös illan isäntä. Anteeksi. Mahtavaa olla täällä. Julma Henri, ystävät, jakso 12. Tässä on Seppo Lampela alias Xteen ykkönen ja minä olen illan isäntä Julma Henri. Ja illan aihe on tänään ei enempää eikä vähempää suomalaisen hallituspolitiikan tila ja sitten puhutaan myös ehkä sille, että mitä vasemmistolle on tapahtunut. Teeman mukaisesti olen pukeutunut punaisiin. Ja meillä on vieraana ei enempää eikä vähempää apulaiskaupunginjohtaja Paavo Arhinmäki. Tervetuloa, tulkaa istumaan tähän. No niin, suoraan Mersun takapenkiltä. Tää gettohenkisesti sohvan päällä kankaat. Tervetuloa Paavo Arhinmäki. Kiitoksia. Sä oot varmaan, jos ruvetaan miettimään, että kuka on mainittu useimmin meidän lähetyksessä, niin Paavo Arhinmäen nimi on noussut useissa yhteyksissä. Musta tuntuu, että me ollaan niin samoissa piireissä liikutaan hyvin pitkälti. Seppo on, taitaa olla melkein naapuri. Vanha naapuri. Vanha naapuri, joo. No. Joo. Siinä ja oli yksi parkkihallin välissä vaan. Joo, just joo. Näin. Se oli just hyvä, koska silloin, tiedät, se Vassari ja Kommari, niin parkkihallin mentävä rako kuitenkin. Silloin käytiin eka jaksossa, jossa Steen ykkösen uraa käytiin läpi, niin käytiin läpi myös tätä sun poliitikkovaihetta ja tultiin siihen. Siinä varmaan ensimmäisen kerran Paavo mainittiin, koska olitte silloin yhtä aikaa
varmaan ensimmäistä kertaa ehdokkaana. Valtuustossa. Mä olin varavaltuutettu ja Paavo oli silloin valtuutettu. Eikös näin ollut? Joo, sait siinä jossain. Mähän olen ollut ikuisuuden valtuustossa. Niin, niin. Se on jossain välissä. Kyllä, kyllä. Mä muistan siis se ensimmäisen kerran, miten vielä silloin vähän raflaavammalla taiteilijanimellä liikkuneeseen taiteilija, joka julkaisi ensimmäisen levynsä tuossa Itiksessä. Oliko peräti idän pisteessä vai? Idän tähdessä se idän oli. Tähdessä. Ei kun East Clubi siis, mikä siihen? Joo, ei, East Clubi. East Clubihan oli siellä niin kuin toisella puolella. Ei kun sä puhut Fantasy Clubista nyt, se oli East Clubi. Fantasy Clubi oli ne portaat ylös. No mutta siellä kuitenkin, muista käytiin hakemassa sieltä ensimmäinen levy, levyjulkkari Keikolta, jatkettiin sitten jonnekin ytimeen ja annettiin siellä DJ:lle pyörimään. Joo. Mutta 2005 sä olit kansanedustaja ehdokkaana, etkö säkin 2005 ei ollut, 2003, 2007, 2011. 2007 oli ne vaalit, me otettiin kutosen lopussa silloin vaalityötä. Olisitko sä silloin 2007? Joo. Että niinku tavallaan samoista. No sama, varmaan kahmittiin samaa äänestäjäkuntaa, niin voisi sanoa näin. Mutta jos Seppo olisi ollut vasemmiston listalla, niin olisiko hän ollut myös ehkä joskus eduskunnassa? Sitä on vaikea. No, siis sehän on tosi mystistä, että ketä ihmiset äänestää, kenen äänet tarttuu. Et kun eduskunnassa oli sen 15 vuotta kansanedustajana, niin siellä oli sellaisia edustajia, joista miettii, että kuka noita äänestää. Ja sitten toisaalta on paljon sellaisia, joita on miettinyt, että miksi ihmeessä toi ei saa ton enempää ääniä, vaikka se on fiksu ja osaava ja kaikin puolin hyvä tyyppi. Et se on joku sellainen niin kuin hämmentävä asia, jota ei koskaan oppinut. Mutta varavaltuutettunahan sä olit sitten varmaan 2008. Siis kaksi kautta, että miten se lasketaankaan. Mutta sitten mä itse ihan ansaitusta tai silleen jätin politiikan vaan siksi, että taiteilijahan mä olen. Että ei lähdetä taidetta ja politiikkaa sotkemaan, mutta se oli hieno oppi siis ihan silleen, että näki miten järjestelmä toimii, vaikka se olikin vaan lautakuntatasoa ja tämmöistä kunnanvaltuustotasoa. Oletko kulttuurilautakunnassa vai missä sä olit? Enkä ne mua siihen, mä olin liikuntalautakunnassa. Okay. Vähiten mahdollista valtaa, tiedät sä. Että mä en pysäyttänyt Illuminatia silloin. Ihan sivukommenttina tähän väliin, että mä aina mietin, kun itse olen Oulusta kotoisin, niin mietin, että kun mietin näitä just, että kukahan tätä äänestää, niin kuka äänestää Sebastian Tynkkystä? Kuka se on se henkilö? On hankala kuvitella, minkälainen se stereotyyppinen äänestäjä hänellä. Mutta tämä on tällainen tärkeä täydellinen. Tietysti sä varmaan tunnet enemmän sen tyyppisiä hahmoja, jotka äänestää Sebastian Tynkkystä kuin me, koska sä oot kuitenkin sieltä Pohjois-Pohjanmaalta ja me ollaan Stadista. Ja siis se on niinku, siis Oulu on Erikon lohtaja. Hän on Etelä-Pohjanmaalta. En tiedä mitään tästä mielenmaisemasta. Mutta kyllä se niinku näkyy siis, jos katsoo Helsinkiä, niin täällähän perussuomalaisten kannatus on alle puolet siitä, mitä se muualla Suomessa on. Niin. Ja tämä on ainoa vaalipiiri viime eduskuntavaaleissa, jossa perussuomalaiset menetti kannatusta. Ei kasvattanut siitä huolimatta, että niillä on mestari ja muut kärkihahmot on Helsingistä. Niin se koko mielenmaisema Helsingissä on niin erilainen kuin, että perussuomalaisten äänestämisessä on protestia, turhautumista. Se näkyy vähän samankaltainen ilmiö, joka näkyy vaikka Trumpin äänestämisessä tai Brexitin äänestämisessä. Et erityisen paljon ääniä tulee taantuvilta teollisuuspaikkakunnilta, duunipaikat mennyt ja muut, niin se on protesti. Että jos ajatellaan sitä ensimmäistä, perussuomalaisesta ensimmäisen kerran nousi, niin nämä sai erityisesti Kymistä, joka on ollut sosiaalidemokratian linna, kun siellä eihän demarit tai kukaan muukaan sen mitään voinut tehdä kuin kansainväliset paperiyhtiöt päätti sulkea tehtaan. Mutta se kumpui siitä, että jos miettii sitä dokumenttia vaikkapa Voikkaan tehtaan sulkemisesta, kun kolmannen polven tehdastyöläinen sanoi, että meillä suvussa on aina sanottu niin kauan kuin Kymissä virtaa vesi, työtä riittää. Ja yhtäkkiä pannaan kiinni, että se niinku sen tyyppisestä mielenmaisemasta ja sielunmaisemasta kumpua ja siis mun sosiaalisessa mediassa
se näkyy aika selkeästi, että jos katsoo, mistä tulee ne urpoimmat kommentit, niin iso aina kuvissa on autoja, aseita ja metsästystä. Mun mielestä se oli mielenkiintoinen se tutkimus, vai mikä se nyt olikaan, jossa oltiin huomattu, että eniten, miten se meni, että rasistisimpia on ne, oliko se paikkakunnat vai henkilöt, jossa on vähiten maahanmuuttajia. Totta kai ne ennakkoluulot voi silloin elää ja voida hyvin. Luulisin, että se menisi niin kuin silleen, että sulla olisi joku kokemus aiheesta ja siltä pohjalta, mutta että sitten varmaan on niin kuin näin oletan, että sitten varmaan joku median varassa ja otsikoiden varassa, että minkälaista siellä isolla kirkolla on. Niin, tätä siis tämä oli se selvitys, että perussuomalaisia äänestettiin nimenomaan siellä, jossa ei ole maahanmuuttajia kaikkein eniten suhteessa. Totta kai siinä on niin kuin siis, ei se nyt näin yksiselitteistä ole se, mutta tämä on niin kuin se iso kuva. Totta kai on aina erilaisia niin kuin pienempiä alueellisia eroja ja näkyy se niin kuin Helsingin tasolla ja valtakunnan tasolla näkyy myös sellaiset hegemoniat, jotka on kiinnostavaa, että vierekkäin voi olla Helsingissä kaksi hyvin samankaltaista kaupunginosaa, jotka äänestää eri tavalla johtuen jostain siitä, että siellä on ollut joku, vaikka tunnettu jonkun puolueen edustaja, siinä on luotu sellainen hegemonia henki. Ja sitten se näkyy niin kuin tosi selkeästi myöskin kuntien välillä silleen hassultava, että kaksi vierekkäistä kuntaa voi äänestää hyvinkin eri tavalla, vaikka ne on muuten rakenteeltaan samankaltaisia. Mutta kyllä se niin kuin peruspiirre on se, että siellä missä on maahanmuuttajia, niin siellä äänestetään vähemmän maahanmuuttajia vastaisia puolueita, koska se on osa meidän elämää. Me nähdään joka päivä stadissa se, että ei meidän dösat kulkisi, ei meidän metroasema siivottaisi, ei me saataisi lounas safkaa. Meidän lasten koulukaverit, niin munkin lasten koulussa luokilla niin on neljäsosasta puoleen vieraskielisiä taustaltaan. Niin se on niin, kuin niin luonnollinen osa elämää, ettei sitä osaa ajatella. Mutta kyllähän meillä niin kuin täällä Helsingin sisälläkin on ihan erilaisia maailmoita. Jotenkin jäi mieleen se, kun mä vein lapsen eskariin aikoinaan joitain vuosia sitten, oli vielä kansanedustaja silloin. Tsiikasin siinä karttaa, johon oli laittu liput kaikkiin maihin, josta lapsia oli niin kuin taustaltaan. Suurin osahan niistä on Suomessa syntyneitä, mutta laskin nopeasti, että 22, kaksi eskariryhmää, yhteensä 22 eri kansalaisuutta, toinen tai molemmat vanhemmista jostain. Sitten mä ajoin sen 20 minsa autolla pohjois-helsinkiläiseen omakotitalovaltaiselle alueelle kouluun kertomaan kansanedustajan työstä. Siinä oli kaksi tai kolme luokkaa, alakoulun luokkaa, ja sitten silmämääräisesti yhtäkään vieraskielistä ei ollut. On se niin kuin tällainen maailmallisia hyppyjä tapahtuu myös. Joo, kyllä se niin kuin varmasti, jos ei tunne maahanmuuttajia muuta kuin rikosotsikoista, että se on ainoa, että sulla ei ole naapuria tai tarhassa ei ole tai viereisellä luokalla tai jotakin, niin kyllähän se varmasti sitten on erilainen se näkökulma. Laajennetaan vähän, kun mä ajattelin justiin, kun mä... Saanko kertoa yhden tarinan? Anna tästä, tulla, Joka on kertonut Esko Juhanin Tennillä, joka oli siis tällainen oikein niin kuin kirveellä veistetty Lapin mies. Se oli vuodesta 1975 vuoteen 2011 eduskunnassa. Se on oikein Lapin puolesta puhuja. Ja mä oon monet kerrat Lappiin kiertänyt Esko Juhanin ladalla ja sit vähän paremmalla samaralla, niin senhän tapa oli, se kiersi kahvilasta kahvilaan tai baarista baariin, ja se kertoi, että 90-luvun alussa niin se oli ajanut Lohinivaa, joka on semmoinen niin kuin Rovaniemen pohjoinen lähiö, 100 kilsaa pohjoiseen sieltä Rovaniemen keskustasta, ja se oli mennyt sinne, ja se oli heti sanonut, että joku tässä on nyt. Et jotenkin nämä kauhean varautuneita nämä ihmiset, ja sitten se oli niin kuin, että niin mikä on ongelmana, että kaikki oli hiljaa, tuijotteli mukeihinsa ja niin mikä nyt vaivaa. Ja sitten oli silleen, että kun oli tullut Neuvostoliitto romahti, Somalian sisällissota, tuli ne ensimmäiset somalialaiset pakolaiset, tuli niillä junilla, niin on tullut sitten, no kun ne somalit tullut tänne näin. Sitten Esko Juhani katsoi, niin että kuinka se oli teistä elämänsä aikana nähnyt mustaa miestä, silloin käytetty N-sanaa, niin yhtään kattä ei noussut. Niin, Lohinivassa 100 kilometriä pohjoiseen Rovaniemeltä oltiin niin kuin kuumottuneita siitä, että Etelä-Suomeen oli tullut junalla niin kuin ensimmäiset somalialaiset turvapaikanhakijat. Se niin kuin kuvastaa ehkä se tarinana se.
saa paljon niin kuin värikkäämmin tietysti kertoa, kun on ollut itse paikalla siellä. Mutta periaate on selvä, kun tässä on vaan tämä, mikä itsellä, että mä ymmärrän, että kun silloin kun perussuomalaiset tavallaan alkoi tekemään nousua siis Soinin johdolla ja tälleen, niin silloinhan se oli vielä semmoinen rehti kansallissosialistinen puolue, että ollaan rasisteja, mutta ollaan sitten kuitenkin silti työtä tekevän duunari asialla. Ja sitten tavallaan, että miten se on saanut niin vaivihkaa takkinsa käännettyä aika täysin niin kuin vasemmalta oikealle tuon talouspolitiikan kannalta niin, että kukaan ei kiinnittänyt siihen huomiota. Eli tavallaan eikö nytten käytännössä, voin olla hyvinkin väärässä, mutta tämmöinen näppituntumalla, eli se perussuomalaisten äänestäjä on juuri se, kenen oksaa sahataan nytten siis sosiaali- ja talouspolitiikan kautta. Eli vanhuslaki, oliko se vammaislaki, myöhästettiin, vanhuslaki peruttiin ja pankkilait on nyt vapautumassa ja sit se ei kyllä toimi nyt kenenkään normaalin työssäkäyvän äänestäjän eduksi. Ja siis Soinin perussuomalaiset, sehän oli SMP-jatkeet, SMP:hän oli protestipuolue pari kertaa niin kuin sen ajan Jytkyn Veikko Vennamon johdolla, eli se oli niin kuin protesti taantuvalle maaseudulle, että kun meillähän kaupungistuminen tapahtui 100 vuotta tai 50 vuotta myöhemmin kuin muualla Euroopassa vasta toisen maailmansodan jälkeen, josta niin kuin se, että stadissa toisen taloista on 85% rakennettu toisen maailmansodan jälkeen. Meidän lähiöt alettiin rakentamaan erityisesti 60- ja 70-luvulla rakennettu. Jengi muutti Ruotsiin, jengi muutti isojen kaupunkien lähiöihin. Tämä maassamuutto, niin sehän oli niinku protesti siihen, kun palvelut katosi ja muuta. Ja se oli sellainen niinku kansallismielinen, mutta ei niinku ulkomaalaisvastainen. Se oli niinku, köyhän kansan, hyötyn kansan protesti. Ja tätähän Timo Soini jatko perussuomalaisissa, että eihän se niin kuin se ensimmäinen, siis Timo Soinin perussuomalaiset oli niin kuin jatketta tälle, ja silloin kun ne 2011 ensimmäisen kerran sai ison vaalivoiton, niin se oli oikeastaan, siinä oli neljä erilaista ryhmää siinä Timo Soinin perussuomalaiset, oli nämä vanhat SMP-läiset, sieltä tuli semmoisia, jotka oli ollut kansanedustajina joskus 20 vuotta aikaisemmin pudonnut eduskunnasta, nyt tuli takaisin. Sitten toinen ryhmä oli semmoiset, jotka oli vähän niin kuin loikkinut puolueesta toiseen ja riitautunut joka paikassa ja tällaiset niin kuin parhaimmillaan jollain on ollut 5 puoluetta ennen kuin taustalla. Sitten kolmannet on sellaiset, jotka ei ollut koskaan ollut missään politiikassa mukana, mutta oli niin kuin pettyneitä, ne oli lähtenyt protestoimaan vaikka jonkun oman lähikoulun lakkauttamisvaatimuksia vastaan ja muuta. Tällaisia niin kuin. Ja sitten neljäs ryhmä, aika pieni ryhmä vielä oli, jonka Timo Soini otti mukaan, oli nämä rasistit, nämä Halla-ahot ja muut. Sinimusta. Ja silloinhan Timo Soini ihan laskelmoiden ajatteli, että mä otan noin mukaan, mä kerään noiden rasistien äänet ja käytän niitä hyväkseen. Mutta kävikin niin, että nämä kaappas puolueen. Kyllä. Ja jos ajatellaan talouspolitiikkaa, jota Timo Soini ajoi, niin se oli jotain keskusta vasemmistolaista pikemminkin. Ja jos ajatellaan perussuomalaisen tämän päivän politiikkaa, aivan, niin nehän vetää talouspolitiikassa välillä kokoomuksesta oikealta ohi. Just niin tätä. Ei ihan luon over the place niiden talouspolitiikka. Semmoinen perusjamppa tuolta niin kuin työväenluokan kaveri niin on jotenkin ajatellut, että hei, tämähän on niin kuin, he ajattelee myös minua. Niin kuin, mutta eihän siinä niin kuin ole minkäänlaista semmoista näkemystä. No mutta kun se mikä näkemys tässä on, kun tämä, mistä mä just ennen lähetystä sanon, että mä näin kauhukseni jotain uutisia, kun Purra oli sitä mieltä, että hänen nähdäkseen esimerkiksi kolmikannassa nämä niin kuin ammattiyhdistykset, ne tuntuu olevan hirveästi vasemmalle kallellaan. Niin mä olisin, että hei, lopettakaa, stop the fucking press, että näinkö on? Se on aina ollut niin, että miten voi joku olla niin kuin peruspolitiikan niin kuin rakennuspalikoista niin ulalla, ja sitten tämä vie sen jälkeen, että nytten aikoo kaventaa toki sitten ammattiyhdistysten niin kuin tilaa ja myös aikoo kieltää lailla lakkoilun, mikä sitten taitaa olla EU:n perustuslain vastaista ja YK:n peruskirjan vastaista. Niin miten tämmöinen voi toimia? No, siis kyllähän ne pelaa Unkarin Puolan pelikirjan mukaan perussuomalaiset. Eli se, musta siinä on niin kuin hyvin vahva siis, että jos se niin kuin vielä Timo Soinin alkuvaiheessa perussuomalaiset oli niin tavallisen duunan
puolella ja niin kuin vähän potkittu suomalaisen, niin kyllä ne on siirtynyt, että eihän ne niin kuin perussuomalaisessa politiikassa vihaa vaan maahanmuuttajia ja vasemmistoa ja vähemmistöjä, vaan kaikkia heikossa asemassa olevia. Köyhiä. Se on kalvinistinen ajattelu, että, niin kuin, että köyhyys on ihmisen oma vika. Ja valitettavaa on se, että kuitenkin ne ammentaa edelleen perussuomalaisesta kannatusta siitä pettyneestä köyhästä kansasta, joka tulee kärsimään kaikkein eniten siitä politiikasta. Jos ajatellaan nyt jotain asumistuen leikkaamisia, jota me niin kuin yritetään raivokkaasti vastustaa. Se tarkoittaa sitä, että työssä käyvällä pienituloisella yksinhuoltajalla voi lähteä useampi 100 euroa käteenjääviä tuloja pois. No vielä pahempaa on tämä, että nyt toimii kannustimena nämä kaikkien työttömyys- ja sosiaalitukien leikkaukset. Ja kun tosiasiat on se, että avoimet työpaikat on vuodessa laskeneet 40%, samaan aikaan meille on tullut 10 000 työtöntä lisää, niin miten ihmeessä tätä niin kuin yhtälöä pystyy millään mahdollisella kannustimella tekemään? Niin kuin? Mun mielestä tässä on myös se perustavanlaatuinen perussuomalaisongelma, että kaikkien niin kuin ratkaisuksi tarjotaan tätä, että maahanmuuttokustannukset minimiin. Ja sitten eilen esimerkiksi, paljon se toisipäivänä, luin Ruotsin tilanteesta, siellä joku poliitikko sanoi, että epäonnistunut integraatiopolitiikka on johtanut jengirikollisuuteen. Sitten mä aloin miettiä, että millainen integraatiopolitiikka meillä Suomessa on maahanmuuttajille perussuomalaisten johdolla. Että sehän on pelkkää niin kuin rasismia, vaan äänpommia tuotetaan eduskunnan puhujapöntöstä. Ja kaiken maailman niin kuin rasismikohua toisensa jälkeen, niin miten se integraatiopolitiikka sitten on täällä toimimassa yhtään sen paremmin? Että hehän niin kuin laittaa bensaa sinne liekkeihin sen sijaan, kun yrittäisi ottaa niitä nuoria kavereita johonkin kylkimyyryyn ja johonkin saakeliin nuoriso-ohjaus tehostettuun hommaan. Niin ei mitään sitä, vaan niin kuin vaan haukutaan sitä tyyppiä, ajetaan se ahtaalle. Miten helppo siinä sitten säästetään kustannuksissa loppuun? Ei ne, kun ne hakee toista kautta. Totta kai kietoutuminen ja ääriajattelu tulee tuolla toiminnan lisääntymään aivan kaikilla heikossa asemassa olevilla, mutta sitä voidaan käyttää kätevästi hyväksi, että emme ole valmiita vielä. Sitten voidaan heittää lisää natsikorttia pöytään. Näin mä siis näen sen. No siis tämä nythän Mari Rantanen, sisäministeri poliiseista vastaava ja oikeusministeri Leena Meri tota, jonka kanssa mä suostuu olemaan 2 metriä kauempana, jos ei ole TV-kamerat päällä, jotta on todistusaineistot kun osoittamassa sen, että mitä on tapahtunut. Oliko se täällä ihme tökkimys? Joo, syyttiin, että mä oon tökkinyt sitä, ja sitten onneksi ei ole TV-kamerat päällä, josta näkee, että se tökki mua. Mutta täältä pohjalta oikeusministerinä toimitaan tässä valtiossa, mutta siis kun ne huutaa Ruotsin tietä, niin itse asiassa tällä politiikalla ne on nimenomaan viemässä meidän Ruotsin tie. Mä oon aika paljon lukenut, mä oon asuin aikoinaan pienen hetken Tukholmassa. Siihen aikaan Rinkeby oli vielä niin kun osittain ongelma oli suomalaiset, kun me täällä suomalaiset huutaa, että helvetin maahanmuuttajat, niin jos miettii, että ketä oli Ruotsin pahimmat ongelmamaahanmuuttajat, en finjen. Eikö se ole finjävla? Finjävla, eli finjen. Ja ne oli jo pahin. Ja se, niin kuin, että miten nykyään ruotsin suomalaiset on tukareita, yhteiskunnan tukirankoja Ruotsissa, niin ei edes ajatella, että ne on maahanmuuttajia. Ja sitten tullut seuraavat, tuli turkkilaiset, tuli jugoslaavit. Ja nyt on nämä niin kuin Lähi-idän maista, arabimaista tulevat. Että tämä menee näin, että aina se uusin joukko, joka tulee, niin ne on ne ongelman aiheuttajat. Suomalaiset on ollut pahoja rähinöitsijöitä, ei pelkästään tota, Ruotsissa, vaan Yhdysvalloissahan kommunistista puoluetta pyöritti ja lakkoja suomalaisille. Suomalaisia ei haluttu mihinkään duuniinkaan ja niin edelleen. Niin mä tämän monesti sanon, kun todella jengi tulee, niin että vittu kun ei tee töitä ja muuta. Mä sanon, että ai vähän niin kuin suomalaiset Ruotsista. Ei, me tehtiin siellä töitä. No niin. Että kaikki suomalaiset leimattiin sen vuoksi, aivan, että joillain oli siellä ongelmia. Mutta se, mikä niin kun Suomea ja Ruotsia ei voi myöskään sen vuoksi verrata millään tavalla, että meillähän Helsinkihän on, jos ajatellaan
niin kuin meidän asuntorakennetta ja meidän kaupunkirakennetta, niin meillähän on vuosikymmeniä tehty niin, että me ollaan pyritty rakentamaan kaikille asuinalueille kaikenlaisia asuntoja. Kaupungin vuokra-asuntoja, kovan rahan omistusasuntoja ja välimuodon asuntoja. Mm. Huolehti siitä, että samassa koulussa käy niin kuin erilaisista taustoista jengiä. Mähän on Pasilasta alun perin kotoisin, niin meillä esimerkiksi meni niin, että Länsi-Pasilassa, että siinä Spora-linjan vieressä oli VVO:n sato ja kaupungin vuokratalo. Sitten mä asuin siinä keskellä, jossa meni jotain niin kuin Hitasia ja muuta. Ja sitten siellä keskuspuiston reunalla oli ne niin kuin kalleimmat kämpät, jossa oli mun luokkakavereita, joiden faijat oli jotain pörssijohtajia ja muita. Ja me asuttiin kaikki aivan vierekkäin. Me oltiin saman luokan pitkäaikaistyötön, sairaanhoitajan ja pörssijohtajan lapsi. Joo. Ja tämä on ollut se, joka, jos vertaa Ruotsiin, niin niillä oli se miljoon projekti, ne rakensi miljoona uutta kämppää. Ne teki asuinalueita, joissa oli pelkkiä vuokra-asuntoja. Niin tietoisesti. Ei mitään muuta kuin vuokra. Ja sitten on vetänyt niistä lähiöistä palvelut pois. Mä oon asunut siellä ja sitten mä oon lukenut paljon näitä toimittajien tekemiä kirjoja ja tutkijoiden tekemiä. Siis nyt kun puhutaan tästä Rinkkebystä tulleesta jengistä, nyt Dirt Patrullan pyrkii Suomeenkin, niin siitä, että joka sitä, kunnes me kaikki olemme kuolleita kirjassa, kuvaa sitä, että miten kun koetaan, että yhteiskunta ei enää välitä meistä, meillä ei ole palvelut, me vedetään kaikki pois, annetaan niin kuin elää omaa elämäänsä, niin johtaa siihen. Ja tämä on, kun eilen julkaistiin Ylen selvitys, kysyttiin kansanedustajilta, että pitääkö lähiöitä erityisesti tukea, että ei ole tullut segregaatiota. Mm. Niin 2/3 hallituspuolueen kansanedustajat sanoivat, että ei pidä tukea. Sehän on juuri se, eli se politiikka, jota ajaa, niin ne on viemässä meidän sen ruotsin just kielen, näin, ja jota ne huutaa, että joo, että ei tätä ratkaista sillä, että me tarvitaan poliiseja, me tarvitaan meidän pitää puuttua rikollisuuteen, ei me hyväksytään mitään jengirikollisuutta tietenkään. Mutta se, mitä meidän pitää tehdä, huolehtii, että ei ole halua liittyä niihin rikollisiin jengiin, ei ole syytä liittyä niihin, ja että meillä on tie ulos sieltä, jossa olet niin kuin heilumassa. Siksi me tarvitaan lisää palveluita lähiöön, me tarvitaan ennaltaehkäisevää poliisin ankkuritoimintaa. Mä olin 2-3 viikkoa sitten esimerkiksi tuolla Kaivarissa ennaltaehkäisevän poliisin kanssa, joka on niin kuin nuorten kanssa työskentelyä. Täytyy sanoa, että kyllä niillä oli aivan erilainen ote kuin meidän nuoruudessa, jossa ne oli niin kuin, meillä ei ole hirveän vahva luottamus poliisiin niiden kokemuksien pohjalta, mitä meillä oli sen aikaisista poliiseista. Niin miten hienosti ne hoiti, miten hienosti ne jutteli, ne niin kuin hoiti niitä hommia. Tarvitaan nuorisotyöntekijöitä, jotka tekee sitä duunia siellä. Ja tämä on se, jota ne on vetämässä alas. Juuri näin. Eli luomassa sitä ongelmaa, jota ne huutaa, että ne on ratkaisemassa. Aivan, ja sitten kun tämäkin hysterian, no media tekee sitä, mutta hysterian lietsominen myös se, että tosiasia on kuitenkin se, että meidän nuoruudessa väkivaltarikollisuus esimerkiksi oli paljon vakavampaa kuin nykyään. Mikä siis ei ikinä pidäkään sanoa, että ei mitään hätää. Aina on hätää, jos jengi joutuu pelkäämään ja niitä hakataan. Mutta jengi sai koteloon pikkasen enemmän kuin nykyään. Niin siis kyllä meillä on huolestuttavia piirteitä näkyvissä nyt pandemian jälkeen. Kyllä meillä esimerkiksi nuorten tekemät ryöstöt on lisääntynyt, nuorten väkivalta on lisääntynyt. Se on aika tiivis, siis suurin osa nuorista menee paremmin kuin koskaan aikaisemmin. Käytetään vähemmän päihteitä, ei syyllistytä rikoksiin. Mutta sitten se joukko, joka on, marginaali, on se syrjäytynyt, ne on niinku entistä syvemmin syrjäytyneet hatkalaisia ja muita. Ne on niinku itse joutuu rikosten uhriksi ja tekevät itse rikoksiin, mutta kun katsoo siis isoa kuvaa, niin meillähän niin kuin nuorten tekemä rikollisuus on koko ajan vähentynyt. Ja Helsinki on itse asiassa turvallisempi kaupunki kuin koskaan. Sitten on nämä hälyttävät, että meillä on nyt noussut viimeisen pandemian jälkeen, että osattiin pelätä. Kun nuoret on ollut, niin kuin niillä ei ollut harrastuksia, ei ollut nuorisotaloja, koulut on ollut kiinni, niin siellä on pelättiin, että tämmöinen syntyy tämmöinen ilmiö, ja sitä on, ja se pitää päästä kiinni. Mutta pitää muistaa, että kyllä me ollaan nämä nuorisojen ongelmat ennenkin hoidettu. Kyllä mä muistan silloin kasarin lopussa Ysärin alussa, jossa menit Sittariin tai Foorumin tai Steissin läpi kävelit, niin joudut pelkäämään todella sitä, että jos on vähän paremmat lenkkarit, että ne vietin jalasta. Ei tämä mikään uusi ilmiö on. Meillä on ollut tedit, meillä on ollut skinit, meillä on ollut punkkarit, meillä on ollut hopparit. 1900-luvun alussa meillä on ollut sakilaiset. Kaikki nämä niin kuin ongelmat on hoidettu. Ne on hoidettu ei millään niin kuin kovilla rangaistuksilla ja kriminaalipolitiikalla, vaan on hoidettu nuorisotyöllä. Kyllä mäkin muistan, mummo aina kertoi sitä tarinaa, kun hän oli häissä, hän on Etelä-Pohjanmaalta, oli
Hän oli häissä ja se oli iso äijä sillä häissä kauhuus, että kuka uskaltaa tulla, saatana. Sitten oli joku tullut joku pikkuinen äijä tuikannut sitä puukolla ja se oli kuollut. Ja se aina kertoi sitä tarinaa. Mut silloin puukko viuhui ihan helvetisti jatkuvasti, että siellä häissäkin sai pelätä, että milloin joku tulee ja tuikkaa. Samoin oli Ysärillä mun nuoruudessa, siellä kaiken maailman juntit puukottiin menemään. 3 tai 4 mun kaveria puukotettiin siellä. Onneksi kukaan ei kuollut, mutta kyllä mä oon nähnyt niitä niin kuin kaiken maailman löllöjä sieltä sisältä ihan lähietäisyydeltä. Ei siellä mun mielestä nykyään enää niin paljon sitä, toki mä en itse siellä enää möyryäkään samalla lailla, mutta että mäkin näen, että kyllä tää on huomattavasti rauhoittunut. Niin kuin, mutta onhan se ihan viimeisen, niin kuin, siis nyt tämän pandemian jälkeen, niin siinä näkyy valitettavasti. Mä oon nyt nuorten ryöstöissä, niin me ollaan palattu 2000-luvun alkuun. Niin, mutta silloin oli edellinen lama. Kyllä. Että se on niin kuin aina sosioekonominen asema. Kyllä, mutta siis se, niin kuin, ja se että niin kuin näkyy, että mä haluan sanoa sen, että kyllä meillä nyt on ongelmia enemmän kuin meillä oli muutama vuosi sitten. Jep. Mutta tämä menee myös aaltoliikkeenä. On mennyt aikaisemmin ja menee edelleenkin. Ja se, että jos me ollaan palattu nyt, otsikot huutaa, että meillä on hirvittävä nuorisorikollisuusongelma, ihan ennennäkemätön, niin me ollaan 2000-luvun taiteen tasolla, jossa oli jo paljon alempi kuin se on vuosikymmeniä aikaisemmin. Että tämä on tällaista niin kuin aaltoliikettä, ja sehän on jännä, mitä kaikki tutkimukset osoittaa, että ihmiset pelkää enemmän kuin koskaan aikaisemmin, samaan aikaan kuin todennäköisyys joutua rikoksen uhriksi on pienempi koskaan aikaisemmin. Helsinki on turvallisempi kuin koskaan. Ja tähän vaikuttaa tietysti se, että tänä päivänä me uutisoidaan niin valtavan aivan näyttävästi. Aivan, klikkijournalismi. Mietin jo ihan jotain Ylen alueuutisia, jotka radiosta tulee aina puolelta. Musta tässä on jokaisessa nykyään joku rikosuutinen. Siis sillä lailla, joka mä mietin aina sillä lailla, että onko tämä nyt oikeasti niin merkittävä, että tämä juuri pitäisi joo meidän siinä lyhyessä 4 minuutin alueuutisissa kertoa. Aivan. Henkilökohtaisesti mä oon myös sitä mieltä, niin kun jos meillä on nuoria katsojia ja kuuntelijoita siellä, laittakaa tämä meidän lähetys ylipäätään tilaukseen, painakaa kaikkia nappeja ja muuta, mutta haluan semmoisen henkilökohtaisen linjauksen sanoa siitä, että mun mielestä kaikki pussyboyt kantaa puukkoja. Jos sä tarvit semmoista, niin se kertoo siitä, että sä et nyt oikein pärjää muuten, sä tarvit semmoista. Et se ei niinku, se ei mun asiasta siitä seinää. Siitä ei saa mun mielestä mitään pisteitä, respektiä tai muuta, että täytyy sellainen kaivaa. Aivan, mutta okei, tämmöinen välihuomautus. Joo, ei siis näin se on, että kovimmat jätkät pärjää suulla. Aivan. Ja näin. Kaikkein heikoimmilla on ketlu. Kyllä. Okei, mutta sitten seuraavaksi tämmöinen, mikä mulla itsellä justiin, itse asiassa vähän kysyn, mä oon vähän ulalla, siksi mä kysyn, kun mulla nyt on maan mielipideautomaatti, yleensä on mielipide kaikkea, niin mitä vasemmistolle nyt sitten kävi, että samaan aikaan kun, tai ei samaan aikaan, vaan se trendi on näköjään vähän, sitä on nähnyt jo jonkin aikaa, mutta silleen, että siinä missä tuli tuommoinen perussuomalaiset hallitukseen kokoomuksen käsikassaraksi, niin sitten niin kuin mitä vasemmistolle on käynyt? Et se on ihan eri mallilla kuin esimerkiksi silloin, kun mä itse harrastin tätä politiikkaa. Niin, mikä on se tulkinta? Tänään 9,8. Näkyy siis, se on noussut. Niin siis se on nyt nähty tavallaan. No siis vaaleissa siis se on niin kuin täynnä mikään selitys, vaan aivan tutkittu juttu, että näistä vaaleista tehtiin pääministerivaalit. Ja kun meidän noin vaali aidosti niin kuin koskaan ennen, mä en ollut itse ehdolla, koska mä oon nyt apulaispormestari, en ollut ehdolla eduskuntaan. Totta kai tein vaalityötä, tapasin ihmisiä. Ja kun mä oon tehnyt tätä, mitä 25 vuotta kohta, tavannut ihmisiä week in, week out, niin koskaan ennen ei ole niin paljon puhuttu taktisesta äänestämisestä kuin aikaisemmin. Tässä luotiin sellainen, niin kuin, että joko Sanna Marin tai perussuomalaiset. Ja mä yritin siis avata, että jos haluaa, ei taktisessa äänestämisessä sinänsä ole mitään väärää. Ei ole mitään väärää perustetta äänestää. Aivan. On vain oikeita perusteita äänestää. Jokaisella on oma peruste, millä äänestää. Mutta jos haluaa äänestää taktisesti, niin silloin pitää tuntea A, pirun hyvin meidän vaalijärjestelmä,
ja B, sun pitää tietää tosi hyvin, että mitä niin kuin juuri sun vaalipiirissä, kun Suomessa käydään käytännössä eduskuntavaaleissa niin 13 erilliset vaalit, koska on ne vaalipiirit, aivan. Niin jokaisessa on erilainen tilanne, niin sillä, että sä äänestät taktisesti demaria, niin sä et välttämättä saa sille demaria, vaan se voi tarkoittaa sitä, että sun puolue, Vasemmistoliitto tai Vihreät, jotka menetti taktisäänestämisessä, niin jää just viivan alapuolella ja saatkin perussuomalaiset. Niin, aivan. Näin siis itse asiassa kävi, että ihmiset lähti siis, sehän on tutkittu, että demareiden äänestäjistä noin osa oli taktisia äänestäjiä, neljäs osa, viides osa. Demarit sai muistaakseni 3 paikkaa lisää, samaan aikaan Vasemmistoliitto menetti 12 paikkaa. Aivan. Joka tulee tästä meidän vaalijärjestelmästä. Niin tämä on siis tavallaan, tämä meni niin, niin pieleen, jos yritti olla taktinen, kuin voi vaan mennä. Mutta kyllähän se, mistä mä aloitin, kun aloitettiin niistä perussuomalaisista, niin se, missä vasemmisto ei ole onnistunut, on se, että ne ihmiset, jotka on perustellusti ja syystä tyytymättömiä, ja haluu muutosta ja kokee, että heidät on ohitettu ja syrjäytetty yhteiskunnassa, niin ei koe enää, että vasemmisto on se, joka puolustaa heitä, aivan. Vaan he tukeutuvat perussuomalaisiin. Ja kyllähän niin kuin mä sanon, että Helsingissä perussuomalaisten kuntavaaleissa äänestäminen on vähän sama kuin heittäisi roskikseen äänensä, koska ne ei edes halua yrittää tehdä mitään muutoksia. Että kyllä sen kaikki muut puolueet, Liike Nytistä, Kristillisdemokraatteja ja Keskustan kautta isompiin puolueihin, niin yrittää aina neuvotella, yrittää saada jotain läpi, mutta ne ei edes yritä, ne niin kuin vaan vokettaa tuolla valtuustossa sitten ja käy jotain kulttuurisotia. Mutta ollaanhan me niin kuin vasemmisto epäonnistuttu siinä, että ne ihmiset eivät koe, joille nimenomaan vasemmiston pitäisi olla se vastaus, me tuetaan vaikeassa asemassa ihmisiä, niin eivät koe, että kannattaa A lähteä joko äänestämään, tai B, jos lähtee äänestämään, niin äänestääkin perussuomalaisia. Ja tämähän on niin kuin, eihän tämä ole mikään suomalainen ilmiö, että tämähän on maailmanlaajuinen ilmiö itse asiassa. Et mä oon jossain kuullut tätä. Jengi on niin kuin tukeutuu, tuntee monessa maassa vasemmistolaisia, mutta erityisesti tietysti kun miettii meitä, niin Voi miettiä sitä, että onko meidän, kun minusta on tärkeää aina se, että sanoo, niin kuin asiat oikeasti on. Ja monimutkaisiin asioihin ei ole yksinkertaisia ratkaisuja. Ai, just näin. Niin, mutta että se, että pitää meidän pystyä saman aikaan myös yksinkertaistamaan sitä, mitä me sanotaan, ilman että me poikettaisiin totuudesta. Sitten on näitä, niin kuin, nyt tällä hetkellä jyllää jotkut TikTok-kaksoset, jotka ratsasti Pirkanmaalta maalta lupaamalla, että toi poistetaan vai puolitetaan polttoainevero, että bensahinta euroa. Ja nyt ne niin kuin silleen saa siellä eduskunnassa, kun tuleekin se niiden itse alueella laittama kansalaisaloite. Ja mitä te nyt teette, että tehän lupasitte, että bensahinta euroa. Niin tähän vasemmistolainen mukaan, mutta miten me osataan vastata siihen, kun tulee näitä tämmöisiä TikTok-kaksosia, jotka vetää tällaista linjaa. Ja me yritetään kertoa, että mikä on sitten, niin miten asiat ovat. Niin, koska sehän nyt on vaan kaunis haaveilu, että niin kuin, että bensan hinta ja jne. Ja kyllähän se 4 senttiä sinällään laski, että verotus. Niin, ja onhan se niinkin, että jos tosiaan niin kuin AY-liike on Purran mukaan tätä vasemmistoa, niin silloinhan se työväenporukka vaatii jonkinlaisen edustajan ja niin kuin jos ensimmäinen sairaslomapäivä vaikka lähtee, niin sehän on totaalinen niin kuin katastrofi kaikille, jotka on työelämässä, jota tämä koskee, että se on niin kuin täys. Niin kuin. Sehän on helvetin luokka tietoinen ratkaisu, että eka sairaslomapäivä on palkaton. Et me, jotka tehdään siistiä sisähommaa, niin me voidaan sairaana olla etätöitä tehdä se koneen ääressä himassa, mutta sehän niin kuin iskee nimenomaan niihin, jotka joutuu käymään tai saavat käydä lähitöissä, eli kyllä, kaupan kassoihin ja sairaanhoitajia ja päiväkodin lastenhoitajia ja niin edelleen.
Et samalla tavalla kuin pandemia oli, niin kuin, siinä oli kuitenkin luokka-aspekti, että siinä missä niin kuin paperitöitä tekevä keskiluokka, ylempi keskiluokka saattoi vetäytyä mökeilleen tekemään läppäreillä etätöitä, niin metrolla ne, niin kuin ne jotka on lähiduunissa, niin ne paino rakennustyömaille tai varastoihin tai mihin vaan. Et, ja se, että sitten tässä päästään siihen, että ihmiset, kun meidän, just kun me ollaan tästä pandemian sopittu se, että duunin ei kipeänä. Mä muistan, kun me pohdittiin sitä, ollaan pohdittu aika paljon, että kyllä me ollaan tehty myös Suomessa tällä protestanttisella työetikalla niin aika reikäpäisesti duunia, että me ollaan aika kipeänä menty töihin, että kun töihin ei pidä mennä kipeänä. Ihmisille ei ole varaa tehdä, ne menee siihen duuniin ja sitten pahimmassa tapauksessa sairastuttaa ne duunikaverit. Juuri näin. Ja sit toi, mutta on se musti lyhyt, että vastahan se jengi hysteerisesti veti maskit naamalla ja sitten oli kansa jakautunut kaiken näköisiin salaliittotyyppeihin ja sitten oli kieltäjiä ja sitten näitä pro-rokoteja ja kaikkea. Mutta nyt se on jotenkin kaukasta haavetta ja nyt asioita käsitellään taas niin kuin sitä ei olisi ikinä tapahtunut. Mutta siis onhan tuo poliittinen muisti vähän sama kuin se tuossa bensan hinta TikTokissa sanoit, niin aika lyhyellä ihmiset nyt sitten, että ne kai on taas onnellisia, että ne sai sen oman ehdokkaan läpi eikä nää sitten sen enempää seuraa. Mä taas olin 10 vuotta tietoisesti kaukana politiikasta, en halunnut kuullakaan mitään, mutta rouvan kyseenalaisesta ansiosta mä nyt taas menin lukemaan ja vittuuntumaan pikkasen lisää. Mutta vielä, että se työkkärin syrjäosan puuttuminen tai siihen puuttuminen on helvetin huono homma. Ei kannata ottaa keikkatöitä vastaan, koska tuet menee aivan helvettiä Kelan kanssa taistella. Ja sitten sitä ei myöskään hiffata, että maahanmuuttajat hän paljon just ajaa jangoa tai kuljettaa volttia tai näiden alustahommien kautta työllistyy. Ja siinä ei ole kyllä mun mielestä mikään valtionvalta tukemaa. Tämä on ihan niin kuin tullut tuolta sivusta. Että täytyy niin kuin sanoa, että se yrittelijäisyys on siellä ollut huomattavasti melkein suurempaa kuin suomalaisen. Mä muistan, että olisi teoria, anteeksi, kovin montaa volttikuskia mulle suomalainen tuonut mitään sapusta. Tai siis, anteeksi, suomalainen tämmöinen. Ja yhden teorian mukaan siis maahanmuuttajataustaiset nuoret myös syrjäytyy puhtaasti sen takia, että niiden vanhemmat painaa 3 duunia. Ei niillä ole aikaa kasvattaa sitä omaa mukulaa, kun ne on kaikki duunissa. Niin, no se, mutta joka tapauksessa niin onhan se työllisyysprosentti tosi korkea niin kuin maahanmuuttajilla. Mun mielestä se, oliko se niin kuin melkein 70 tai jotakin. Niin, mikäli se työlupa on. Niin, mutta, niin, no sekin vielä, mutta sillä lailla, että ei tehdä töitä, niin mun mielestä se ei oikein tähän prosenttilukuun niin kuin istu. Vieraskieliset taustaltaan, niin nehän on hyvin paljon enemmän yrittäjiä kuin suomen tai ruotsinkieliset, johtuen siitä, niin on pirun vaikea saada duunia. Niin. Joten ne joutuu itse, itse luomaan itselleen sen duuninsa. Mutta vielä tästä tämä suojaosan poistaminen, tämähän on musta, ja sama kuin se, että erityisesti työssäkäyvien asumistukia leikataan, niin nämä on niin kuin kaksi musta täysin absurdia, eli älytöntä, puhutaan poliitikkokieltä, niin älytöntä ideaa sen vuoksi, että luulisi, että ne nimenomaan on, nehän on, siellä kun mä olin ministeri, niin me ajettiin ne Lauri Ihalaisen kanssa läpi just sillä ajatuksella, että on järkevää ottaa lyhytkin työpätkä vastaan, että se, että oli se 300 € suojaosa, niin se idea on se, että kyllä työnteko aina kannattaa, mutta jos sä kun moneksi viikoksi sen jälkeen ilman sitä työkkärin massia, niin hirveä lippuja ja lappuja ja paperisota ja muuta. Ja harvalta, kun idea oli just se, että pääsee kiinni sen duunin, saa snadisti ylimääräistä, kyllä, ja sitten sitä kautta pääsee enemmän duuniin kiinni. Nyt se viedään. Ja sama tässä, kun asumistukia leikataan erityisesti työssäkäyviltä, sanotaan, että menkää töihin, mutta kyllä jumalaut on jo töissä. Että pitäisi niin ottaa niin kuin toinen duuni, jolloin sä et tuu toimeen sillä liian pienellä palkalla, mitä moni saa. Ja nämä molemmathan on sellaisia, joita mä en ymmärrä oikeistolaisesta ideologisesta näkökulmasta, koska ne on sellaisia, jotka kannustaa töihin, eikä päinvastoin, että ei kannustaisi olemaan. Mä luulen, että kokoomus saa tässä nyt niin kuin persujen varjossa touhuilla ja runnoa niin paljon kaikkea. Niinhän se menee läpi, että niin kuin no, nähtiinhän se siis. Tietysti galluppeja, joka ei niitä pidä nyt lukea niin kuin liian vakavasti, näyttää trendejä.
Että se, että kokoomus on pysynyt varsin suosittuna, se on edelleen siinä vaalien tasossa vähän se yläpuolella. Perussuomalaiset on mennyt 4 viimeistä gallupia jo alaspäin. Mm. Ne tasaisesti laskee alaspäin. Tämä osoittaa sen, että kokoomus, niillä on, ne on tosi pitkään, ne on rakentanut tätä, tekee tosi ideologista ja erityisesti hyökkäystä työntekijöitä, työntekijöiden järjestäytymistä vastaan, ja ne pääsee tekemään sen, niin kuin persut ottaa ne iskut vastaan. Niin kuin kokematon puolue. En mä tiedä kokematon puolue, tai se niin kuin, kyllä musta vaikuttaa, että Purra on niin kuin, aidosti sitä mieltä, että mitä se ajaa, että ei, sehän haluaa oikeasti leikata. Purrakin on ollut Mäkkärissä kuitenkin töissä työelämässä, että luulisi hänen ymmärtävää, että... Enemmän mua kiinnostaa se, että mitä nämä niin kuin rillit otsalla jäbät ja TikTok-kaksoset ja nämä sebut ja muut, niin että siinä vaiheessa, kun pitäisi oikeasti alkaa painaa nappia niiden leikkausten puolesta, kun on tähän asti, ne on voinut siellä omissa kanavissaan sössöttää, niin kuinka pitkään menee läpi se, että syyttää Marinia näistä niin, joka on häipynyt jonnekin maailmaa kiertävällä radalla. Aivan. Onko sulla vielä hetki aikaa, jos mennään? Hetki, koska mun pitää lähteä Myllikään sit katsoa, että onko Itä-Helsingissä jo poltettu mun auto. Mä haluaisin kysyä yhdestä vähän eri aiheesta, mutta onko sulla joku tähän vielä liittyen? Mulla on ihan kysy sama, hoidan sen vikan. Joo. Meillä on semmoinen Fitbar Julma-Henri-haaste edelleen käynnissä, eli kävydään lenkillä ja pysytään hengissä ja saa lihasta ja painitaan ja käydään nyrkkeillä ja muuta sellaista siitä tulee tulevissa jaksoissa. Mutta nyt on tämä mental health-osio, mihin voidaan Paavon kanssa mennä, koska Paavo on myös asiantuntija. Eli sanotaan näin, että tulee semmoinen paineistettu tilanne, että hirveän myöhän päällä vaikka politiikan kentällä tai jotakin myllytetään, niin minkälaisia vinkkejä sulla on semmoiseen niin kuin stressin hoitoon? Että jos on stressaava tilanne, niin mikä siihen auttaa vai auttaako siihen mikään? Kyllä tuossa vähän juhannuksen jälkeen oli pieni painetta ilmassa. Niin. No siis musta niin kuin asioiden palottelu on se niin kuin oleellinen. Tavallaan miettii se, että se stressi tulee, se paine tulee siitä, että tuntuu, että kaikki vyöryy päälle niin, että mä enää pysty tekemään mitään. Niin se tapa, jolla mä toimin on, että no, mä niin kuin yritän laittaa asiat, niin kuin, että mä hoidan niin kuin ne, mitä mä pystyn, mä jaan niin kuin asiat, että mä hoidan nyt ton, sit mä hoidan ton, sit mä hoidan ton, ja katsotaan, että kuinka monta. Ja sit jos ei kaikki pysty hoitamaan, niin sit ei vaan pysty hoitaa. Mutta jos yrittää niin jotenkin kaikkea hoitaa, eikä niin kuin palottele yhtään ja ota, niin kuin, että mä hoidan yhden ensin alta pois, helposti niin kuin musertuu just siihen, että tulee sellainen voimaton, että ei pysty tekemään mitään. Että. Politiikassahan tuntuu, että jos sä oot näkyvällä paikalla, vaikka ministerinä, niin kaikille tulee joku kriisi, ja jos ei sitä tuu, niin se löydetään ja tehdään kärpäsestä härkänen niin kuin joku lautakasakeissi tai tällainen, joka niin kuin tässä muussa kontekstissa ei ole niin iso, niin onko sun kanta se, että kannattaa niin kuin kunnon elää ja antaa mennä, vai yrittää hissukseen mennä niin kuin vatti vanhalle, kumpi on parempi niin kuin välttääkseen kriisiä? No, jos tässä oli järkeä tässä kysymyksessä. Voiko kriisiä välttää? No, mähän on tämmönen oman elämän Mr. Bean, että mä niin kuin kuljen kriisistä kriisiä ja aiheutan skandaaleja tietämättäkin niitä. Niin. Mä siis itse mä ajattelen niin, että niin kuin aika sen perusjuttu on, että jos on niin kuin, tulee jotain, niin parhaiten se hoituu sillä, että sanoo, miten asiat on. Kyllä. Ja kertoo rehellisesti, suoraan ja heti. Sen sijaan, että jää niin kuin jotenkin alkaa sitä hissuttelemaan, niin sitä se jää pyörimään. Niin kuin oli se WhatsApp-tyyppi, joka laittoi niitä Marin meemejä ja sitten oli hakkeri käynyt ja sitten ei ollutkaan. Joo, se jäi elämään. Niin mulla on vielä tämmöinen ihan vaan, että saataisiin varsinkin, mä luulen, että monta ihmistä kiinnostaa. Mikä sun itse Paavo Arhimäen tulevaisuuden niin kuin suunnitelmat, nyt on tämä apulaispormestarin homma, niin kuin oot nyt siinä, ootko sä tietoisesti liikkumassa johonkin suuntaan? No, tämähän on
tämähän ei ole mikään virka, aina tulee, joka päivä tulee, että voiko virkamies tehdä tätä. Sillä mä oon poliittisessa luottamustehtävässä, tämä on 2 vuotta jäljellä. Sittenhän kansa taas niin kun vaaliurnilla voi arvioida sitä, että onko se duuni, jota mä oon 4 vuotta tehnyt, niin sen arvosta, että sille annetaan jatkoaika. Et politiikassa ei, koska hyvässä ja pahassa me ollaan aina sen, niin kun sen voidaan toimia sen pohjalta, minkä luottamuksen me ihmisiltä saadaan. Just näin. Niin voi pidemmän suunnitella. Me yritän tehdä, ajatus on se, että yritän duunata joka päivä niin hyvin hommat kuin mahdollista. Ja tällä hetkellä niin enemmän se, niin kun mä teen tätä duunia ja sit lapset on sen ikäisiä, että ne vielä haluaa nähdä omaa faijaa, niin se aika kannattaa käyttää hyväksi, että siinä ei kauhean pitkään ole enää, kun ne mieluummin eivät näe sitä, niin mä yritän mahdollisimman paljon kuljettaa harrastuksia ja tehdä niiden kanssa yhdessä omia. Ja nytkin mä lähden hakemaan nuoren paskini skrinnaamasta, että et tää on niin kun, tällä hetkellä aika pieniä haaveita itse asiassa. Okei, kato, kun tässä läksiäislahjaksi Dekoväri Oy Timo Luukkonenhan teetätti tämmöisen mittatilauksen Free Paavo spraymaalisarjan punaista tietenkin. Niin Julma-Henriä ystävät haluaa lahjoittaa sulle 6 kappaletta näitä, niin sit sä pystyt niitä pieniä haaveita tuolla toteuttaa. Ja meillä on kyllä kans niitä, että sit tietää kun punaista tulee, niin mistä tää on peräisin. Kiitos Deko ja Timo Luukkonen. No niin, mahtavaa, mutta ei kannata mennä muualle kuin luvalliseen seinään, voi käydä niin kuin mulla. Ensimmäisen kerran meni luvattomalle seinään heti jää. Ensimmäisen kerran. Voi saatana, oli kyllä huono tuuri. Kyllä. Hei, kiitos, että löysit aikaa. Oli todella siistiä ja todella hyvää läppää. Eli me pistetään varmaan tästä näin sitten kanssa. Onko sulla vielä Henri jotain vai ollaanko me tästä? Pistetään lähtöbiisi Paavolle ja pistetään mekin. Pistetään lähtöbiisin. Mä kävin tuossa Roihuvuoren Hard Rock Housessa kesällä. Siellä on keikkoja jatkuvasti. Niin kävin ihan sattumalta, menin sinne yhtenä, oliko perjantai vai lauantai tai joku ilta. Se oli, niin se oli 3 naisartistia. Yksi näistä naisartisteista oli Iiris Kukka. Mä jäin sinne sitten kuuntelemaan sitä. Niin jumalauta, mitä meininkiä. Tässä on vähän niin kuin semmoista jotakin bailefunk. Biittiä ja semmoista sielukasta laulua, mutta laitetaan lähtöbiisiksi Iiris Kukan Hän soittaa sateesta. Ja muistakaa tilata tämä meidän juttu ja antaa meille kaiken maailman tähtiä ja sun muuten juttuja. Parhaat arvostelut ja vittu peukkuu ja mitä niitä on. Ja muistakaa, pitäkää huolta lapsistanne kylkimyyryyn, niin kaikki menee paremmin. Ja sinun mainoksesi tässä. Rauhaa ja rakkautta. Moi. Kiitoksia.